Mä oon täällä taas. Kuule, kun mä oon miettinyt, että mikä musta tulisi isona. Se on aika vaikea kysymys, mutta mä luulen, että musta tulee jotain. Siitä mä oon ihan varma. Mä oon varma, että musta tulee hönö. Ja sitten mä kasvan niin kuin suureksi. Joo. Kuinka? En mä niin suureksi kasva, kun sit mä en mahu tähän maailmaan. Mutta mä voin kasvaa niin kuin vähän suuremmaksi. Joo. Et mun hattukin voisi tulla vähän suuremmaksi. Ja sitten mun voisi olla vähän suuremmat kengät ja suurempi suklaapirtelö. Tai mansikka. Mutta nyt tämä. Sirkuksessa on hattaroita. Mä menen huomenna syömään hattaraa. Moi taas! Moi!